juhannusta. Joo. Sieltä vähän viinaa pussissa. Ihan tosi hyvänä. Siinä on minä, moi. Kieltä on, jos on yksi apina, joka ei ole laita, näytän sen naaman. Sillä on häntä. Joo, ollaan bussissa menossa minne. Toteimiin kuvista. Niin. Joo, muuten pikku juttu. Sori, se modi spotlight ei tullut eilen. Mulla oli netin kanssa jotain ongelmia. Ja niin. Se ei oikein tykännyt toimia. Ja mä, tai toinen kerta, kun mä yritän kuvata. Eka ei onnistu. Mun rendaaminen tuli paskalla, niin mä päätin kuvata tätä kokonaan. Mun on paska yhdellä kertaa. Siellä yksi katsoo murhaamasta puhelinta. Siinä on konsta. Voi taas. Minä on muuten, minä olen muuten aika huono kameramiehenä. Joo. Se on huomattu. Ainakin jos on kosketusnettänä kamera. Eurobussi. Ei. Kippainesta. You are ripping the stop button. I'm not. Jee, mä muuten se on tänään Creative Fatality ja mä tein niistä unboxausvideon ja first look videon, jos mä muistan. Jep. Jee. Mä hirveän osaan kuin Logan bussissa. Ja ylipäätänsä käjulokisesti. Ja... Täällä on se hirveästi paskaa. En mä haista mitään. Haistaa kun katsojat pitää. Haistelkaa! Ih. Ai kun mä korostan nenästä. Perus. No mulla on semmonen iso nenä ja iso perse, että kaikki tykkää musta. Musta? Mennään sitä kulman taas. Enpä nyt en tiedä, me on naisseura, ei se varmaan tykkää siitä. Ne voi ihan puheen kuin helvetti. Tää on se. Tai ne, en tiedä. Ui saatana, mun patsa menee sekaisin tästä tulemasta. No! Mä se ei. Se on vielä. Wii! Rinnanmäen! Mitä se sulla on tehnyt? Mä todistan pahoinpitelyä. Vittu sä osaat kun sitä. Pistetäänkö tupakaksi? En tiedä. No, pidä kamer. Eiku, älä pidä. Tiedän tää tupakka on väärin päin. Älä ota. Konstalla on hieno syke. No, mitä mennään? No, ihan hyvin tässähän menee. Mulla ainakin itselläni niin menee ihan jees. Mulla on ollut muistikatkoja. En mä tiedä, isikö. Pelastustie. Pelastustie. Lastutie. Mulla on tullut semmonen jännä hieno haaveri tässä näin. Kattokaa, mä en tiedä mistä toi on tullut. Mä näyttää pillulta. Niin. Mä en tiedä mistä helvetistä se on tullut. Säkään mä näytin mun vanhemmille sitä sen kyllä, no. Jos et tiedä mistä se on tullut, se on ehkä tullut siitä, kun se ehkä... Se tulee ehkä siitä, jos tuo ihminen ei tiedä mitä on tapahtunut tai jotain. Se on yleensä siitä, että hän on ollut.
alasena taistelualineessa, jos mä en ole vielä, jos mä en ollut edes ollut ollenkaan. Sä saat jämät kanssa. Sä saat jämät. Justi se joo. Sit on tota tässä. Mutta eikö se tota mene kummiskin tässä kulman takana? Ja. Savuefekti. Kyllä. Tää ei oo oikea tupakka, tää on vaan efekti. Vittu, mun pitäis editoida vuosi sitä videoa puhelimella, että mä saisin näin hyvän näköisen tupakka. Tää ihana lumisumi on ihan. Kato kuinka isoja hiutaleita. Kattokaa kuinka isoja huitaleita. Hui saapana. Kostaa huitaleissa. Kostaa huitaleissa. Kattokaa nyt niitä huitaleita. Hiutaleita ihan se on sama vittu. Konsta on huitaleissa, lalalalala. Se nyt pyörää. Ollaan noropolulla. Horopolulla. Niin poro on voinut kuka. Niin. Joo, no, mut. En mä tiedä, pitäisikö lopettaa? Joo, varmaan. Joo. No, me mennään. Lumi hiutale! No me nyt lähtee sinne kuviksen tunnille tuonne toteemiin. Jossakin joskus me voidaan näyttää se videona, että missä se toteemi on. Niin. Tai miltä se näyttää, mutta se tulee joskus toiseen videoon. Joskus kesällä mielellä. Niin, koska täällä talvella ei ole mukava varmaan ottaa videoita. Mutta joo, mä voin sanoa, että hyvä. Päivä jatkoa teille illa, aamu ja ihan siellä sama täppi. Tuokin on vaan teillekin, kuten mullakin on varmaan tossa kotona, kun mä menen kotiin. Ja nyt Paten moro, nyt sanoo hyvästi. Joo, no, hyvää yötä, päivää, aamua, mihin aikaan nyt ikinä katsottekin tänne, mut niin, se olis nyt tän moro. Moro. Homma.